Tervetuloa meidän Damage Check-videolle. Käytiin tosiaan lauantaina Askolassa vähän ajelee. Ja ei ollut tarkoitus mitään videota kuvaa, mutta siellä sattui ja tapahtui vähän kaikenlaista. Ois pitänyt kuvata. Niin. No Juhalla oli päässään 360-kamera testissä. Ostettiin semmonen, niin Juha kerkesi tunnin ajamaan se päässään. Että siitä saattaa jotain pientä löytyä. Mutta sitten Juhalla keskeytyi ajot. Joo. Nyt olisi tarkoitus jotenkin saada noin ulostua, kun kumpikaan ei oikein omin voimin liiku. Katsotaan, toi puuranka on tuolla mukana tossa viritetty tuohon kännämiin, että se on vähän tämmöisessä Se on vähän etukenossa. vähän se. Niin rengas on tossa. Siinä on uksirengas. Ja se puuttuu tuolta vasemmalta edestä. Joo. Se meni kolmipyöräisenä kyytiin. Koitetaan ottaa ne pois sieltä. Ruvetaan sit kattoo vähän läpi, että mitä kaikkia ne on syönyt. Kuinka kallista tästä tulee. Mähän ajoin koko päivän. Mutta sehän loppui sitten, kun mentiin ihan viimetteeksi sinne lammelle ja oli tarkoitus vähän uittaa näitä. No mähän sitten kippasin kyljeltä tän mun kanamin sinne lampeen 3 kertaa. Ja kolmannella kerrallahan sitten syttyi kaikki vikavalot ja meni limppimoodiin ja variaattori täynnä vettä ja kytkin jumissa. Et saa nyt nähdä, tuleeko tää nyt omin voimin täältä pois vai joutuuko sitten työntelle tai tiputtaa. Noniin. Kanami. Minun kanami on nyt siinä. Ja Juha on täällä vähän kenossa. Oi ei. Eihän se ollut homma eikä mikään. Ei, se tuli hienosti kohdalla. Siinä oli viritykselle oma tämmönen ramppi. Eli siinä on pölli, joka tukee nyt sitten alotukivartta. Pitää vähän ilmassa pyörän nurkkaa tosta. Oli toimiva ratkaisu, olisi melkein pystynyt ajaa päivän tälleen. Tässä välissä voitais varmaan vähän puhtasta näitä, kun ne on vähän ryönäisiä. Ja sit varmaan on ajokamatkin samaa syssyä. No mä en kerännyt hirveän pitkään likaamaan. Tunnin mä kerkesin ajaa. Se on varmaan aika nopsaa pesty, mutta tää mun, se nyt on vähän likaisen. Pesastaa vehkeet ja ajokamat, niin ihmetellään sitten vähän enemmän. Eli tosiaan tää mun mönkki on nyt vähän enempi tai vähempi liikuntakyvytön. Mutta vaihdevapaallahan se puksuttaa ihan tyytyväisenä siinä, mutta sitten kun työntää vaihteen silmään, niin se hyppää eteenpäin ja sammuu. Kaikki virrat hävii, että siellä on kytkin jumissa. Sinne on mennyt niin paljon sitä mutaliajua sitten, kun variaattoriin pääsi vettä. Juha voi nyt demonstroida meille, jos se nyt tekee sama kuin noniin. Sammu saman tien, kun pisti vaihteen silmään. Joo, siellä kytkin päällä koko ajan. Joo, se on jumittunut. Siellä on skeidaa. Nää on näitä. Työnnetään se johonkin, niin saadaan se pestyä.
Eihän se ollut yhtään sen Invaliidi tuli vaikeampaa. sisään. Se olisi hädessä. Jee. Ne ois nyt vihdoinkin sisällä. Annan kone siellä ja tämä tässä vedi jo pukin päälle. Tässähän tää hieno viritelmä on, mutta hyvin se näköjään toimii ja kesti tänne asti. Tarkoitus olisi nyt katsoa, että paljon vettä siellä variaattorissa on näin viikon jälkeen. Nyt on tosiaan viikko mennyt. Motivaatio on tässä koitettu kovasti keräillä tähän hommaan. Juhalle on nyt saapunut osia, niin se voi aloittaa sen hommaa. Toki sitten puuttuu vielä se olka-akseli, mikä siitä on Juhan kanamista rikki. Mutta mullahan ei pitäisi teoriassa olla muuta kuin avautua variaattoria, poistaa veet ja sitten purkaa osat ja pistää osat liikkumaan taas, että katsotaan tulisiko sillä kuntoon ja missä kunnossa se remmi on kaiken tämän rääkin jälkeen. Tosiaan joku viisas siellä kotikatsomus varmaan kohta kertoo mulle, että täällä on tämmönen vedenpoistotulppa, mutta mähän on fiksuna tyttönä laittanut tohon tommosen lemmarin, kun silloin aikaisemmin oli kans ongelma, että ei jostain imi vettä. No voi kertoa, että nyt ei ainakaan ime vettä, kun nämä vedet on ainakin pysynyt täällä sisällä tällä kertaa, että aika raju lilleri täällä on. Katsoo tosta remmin päälläkin on tommosta mutapaakkuu. Toivotaan, ettei sieltä nyt mitään on mennyt oikeasti niinku rikki. Tilanteen vakavuus hieman yllätti tässä. Täällä on aika paljon lilleriä nyt sisällä tallissa. Voi jumaleissön! Vituttaako? Mua? No ei varmaan ollenkaan. Mua vähän ketuttaa. Mutta edelleenkin, mulla ei ole olka-akseli poikki ja mulla ei ole semmoista reikää lompakossa ainakaan vielä kuin sulla. Odotan vaan, kun laitetaan puhelu tonne Janskulle, niin siellä on STM ja ikonit. Just joo. Nyt mulla on osia tuolla ultraäänipesurissa vähän peseytyy, niin katsotaan vähän tätä Juhan mönkiä tässä välissä. Eli tilanne on nyt tän näköinen. Nyt se on tässä pöllin kanssa tallissa. Pukki on tuolla tukemassa. Niin täältä katkes olka-akselista toi alapallo tulee niinku tuon väliin kiinni. Se katkesi irti siitä olka-akselista, niin sitten ei enää pysynyt alatukivarsi kiinni. Voidaan ottaa sit vähän nippareita pois eestä, niin näkeekin paremmin. Se on tossa. Jees. Mites nyt tälleen pääs käymään? En mä tiedä, onko se osa vanhuutta vai kuljettajan tyhmyyttä. Se on jompikumpi, mutta
Mehän vedettiin siinä letkassa ja mä olin siellä viimeisenä. Pidin taas omaa kivaa ja vähän keuliskelin ja pompottelin sitä laitetta menemään siellä. Ei pitkän matkaa mennytkään, kun tultiin semmoista jyrkkää kalliomäkeä alas ja keskellä sitä mäkeä niin yhtäkkiä pyörä sitten täysin tuohon sivulle. Tuli kampperiin niin kuin varmaan -10 astetta laakista ja vetoakseli vetäytyi tuolta ulos. Ja no, sitten hetki mietittiin, että mitä tehdään, mutta sitten keksin ratkaisun vetää tämän pöllin tuolla omalla vinssillä tonne, että se nostaisi tätä etupäätä pikkasen ylöspäin, ettei tarvitse raahata tuota koko nurkkaa mukana, kun piti saada se evakuoitua pois. Oh. Onpahan nautinnollista, saatana. Naatintoa. Että rupee vituttaa niin paljon, ettei mitään järkeä. JVG-biisi. Nadindo. Joo, Mora on tykännyt käyttää sitä. Luontoon nauttimaan mudasta ja metsistä. Kyllä. Vähän matkahan siinä päästiin meneen, mutta sitten siinä tuli ongelma se, että tää vetoakseli kun oli kiilautunut tänne etuperään kiinni, niin tää ei kääntynyt. Vittu, että on nalkissa. Kato nyt. Niin otettiin sitten raidetanko irti. Niin sit sitä pystyy ajamaan niin, että tuo oikea oikean puolen etupyörä kääntyy. Sillä saatiin se nilkutettua se sitten sinne pelastuspaikalle ja kävin Mersulaisen hakemassa kyytiä. Riihimäen kömpiä porukka tuli siihen vielä jeesaamaan maneet sun muut. Niin saatiin se auto. Nyt joku miettii, että tämä on ihan minuutin homma, mutta tämä tosiaan, Juhahan veti tuolla lammikossa ilman sitä vetoakseliä, niin voitte kuvitella, että kuinka täynnä toi perä on kaikkea lilleriä. Siinä voi olla vähän remote. Joo, sieltä vähän valu tavaraa pihalle. Siellä on varmaan hiekkaa kaikkea tuolla perässä sisällä. Joo. Se täytyy nyt avata ja katsoa, että siellä on kaikki kunnossa. Ja tossa on itse asiassa vuotanut siitä asti, kun mä ton ostin, niin toi takastefa, niin vaihdetaan se nyt sitten siinä samalla. Niin saadaan siitä toimiva paketti taas. Katsotaan vähän mitä osia meillä on nyt. Hyvinkään konetta. Juha kävi vähän hakee osia. Ensinnäkin täällä on peräöljyä. Sitten on vähän tohon mun etuperää, kun mulla on visko. Olisi tarkoitus jossain vaiheessa sitäkin vähän katsoa. No täällä on nyt tää kardaani kun etuperä Stefa. Joo. Pyörän laakereita. Kasa. 3 kappaletta. Täällä on etuvetariin uudet kumit ja täällä on uusi etukardaani. Se oli vähän väliä, niin laitetaan uusi siihen siihen tulee vielä ne kupit uudet. Ne tulee varmaan ensi viikolla. Samoin kuin se olka-akseli. Et ne jäi vielä puuttumaan, mutta sitten täällä on ihan uusi XMR OM vetokeppi. Ja sekin Hyvinkään konetalolla. Kiitos vaan Artulle ja Markolle. Osat on nyt purettuna tuossa. No heliksi on tuolla ultraäänipesurissa ja sitten siellä oli jotain pultteja. Tarkoitus laittaa nämä loputkin. Täällä on tosiaan pientä jumisuutta havaittavissa. Tää pitäisi liukua ihan nätisti tässä. Sitä saa vähän väkipakolla tuolta repii. Tää on kakkosvariaattori. Ei oikein taho hän liikkua.
Ja täälläkin on kytkin on jumissa. Sielläkin on vähän lilleriä. No, mä sitä äsken jo sain liikkeelle tosta, niin ei ole mitenkään hirveä toimivassa kunnossa tällä hetkellä. Ja hihnassa on vielä lietettä. Ja yksi suuntalaakerihan on uusi, mutta se on aivan tärvelty. Se on täynnä lilleriä. Eli täytyy taas varmaan huolto-osat tilata tähän ja pistää kuntoon, pestä kaikki. Ja sitten tää ykkösvariaattori takalautanenkin on aika rajussa kunnossa. Että tässä on ihan tämmönen paksu ruostekerros. Se kerkesi kuitenkin viikon tuossa tallissa mehiin. Niin täytyy nää koittaa putsailla tästä pois. Mä kattelin jo taskulampulla, että muuten niitä on ehjä tää lautanen, et ei löytynyt mitään halkeamia. Ei se ole kun varmaan putsaa vaan ja sit vielä letkulla pesee täältä kaikki rakoset ja sitten on putken vielä, niin hyvä tulee. Mä purin tän toisen puolenkin nyt, että me saadaan tuo perämurikka tuolta irti. Ei olisi tarvinnut purkaa näin paljon, mutta mä nyt halusin varmistaa, että täällä kaikki on kunnossa. Mä katsoin nyt samalla tämänkin olka-akselin, tää oikean puolen, niin ei tässä nyt ainakaan sillä äkkiseltään näe mitään murtumia missään, mutta semmonen pikku vinkki, että tätä ei kannata vetää hampaatirvessä pulttia kiinni. Että mä oon vissiin vetänyt sen vähän liian tiukkaan, niin murtuu sitten tuolta vähän vääristä paikoista. Mutta ruvetaan purkaan tuota etuperää tuolta pois ja kardaanit veks muut, niin ruvetaan duunaa taas. Mä oon ihmetellyt tuossa oikeastaan siitä asti, kun toi Kanemi ostettiin, että se on kuulostanut aika raakalta toi vaihteen kytkeytyminen, tai kun ottaa ns. Löysät pois, kun lähtee liikkeelle. Ja mulle on sanottu, että kaikki Kanamit tekee niin, mut sit mä kävin Annan laitetta ajamassa, niin ei se ollut tollanen, niin nyt se selvisi. Tässä on vanha etukardaani. Mikäli se tarkentaa, mutta Melkoinen välys. siis tää on ihan älytön, nyt kun vertaa tähän uuteen. Se on ihan jeti. Joo. No kupissahan tietysti on kulumaa, mutta nääkin tulee vielä uudet, kun hänen konetalolta vaan tulee. Mutta tulee varmaan laakista aika paljon paremmin, kun laittaa vähän osaa sinne, mutta kannattaa tarkistaa nämä ihan kaikista laitteista. Se ei paljon vaadi, niin täältä menee soseeksi nämä kaikki spoorit, niin sitten tulee takavetonen siitä laitteesta. Ihan hyvä, että tää tuli avattua. Vähän täällä on tämmöstä kakkavellia, mutta muuten yllättävän siisti. Et joo. Hyvähän tästä tulee. Viedään töihin se pesukoneeseen ja vaihdetaan tuo Stefani sinne, niin se on ihan 5/5. Onks kiinni? On! Kauhea käihä. Tais kuppi olla vähän kiinni. Nyt se on siinä. Joo. Juha. Paljon lämpöä ja rakkautta, niin kyllä se tuli pikkusen ruosteen. Voisit sä koskettaa sitä kielellä? Sä ensin. Siinä on perä nyt putsattuna palasina. Joo, se pyöri päivän tuolla duunin pesukoneessa, niin on mukava painaa puhasta osaa takaisin nippuun. Joo. Mut nythän meille tuli semmonen pieni käsky, että menemme ajamaan sunnuntaina. Ja nyt elämme torstaita. Meillä ei kerennyt nämä kupit tulee vielä, niin kasataan näillä vanhoilla. Kardaani nyt on uusi. Tää oli vielä ihan
ihan hyviä nämä kupit muuten, paitsi että no toi Stefa-ura vähän kasvanut tai kulunut tuohon sen vuoti, mutta ehkä me pärjätään niillä sen aikaa. Vaihdetaan sitten kun ne tulee. Joo. Mulla ei ole muuta kuin variaattorikasaa omalta osalta. Osat on nyt kuivunut ja Joo. ei auta kuin kasalla. Mä pääsen ainakin ajamaan. Mm-hmm. Ja kyllä säkin pääset. Totta kai. Tempa se äkkiä sen nippuun. Kasattu ois nyt tuo oikea puoli. Joo. Sitten tänne pitäisi laittaa laakeri. Ei oo prässiä, en halua tuohon ruuvipenkissä kaikkea. Niin laakeri on pakastimessa ja lämmitetään toi kuumalla puhaltimella ja katsotaan meneekö se sinne kovinkaan helposti vai jouduks mä mättää sen lekalla sinne ja kaikki on paskana sitten. Suoraan pakastimesta. Katsotaan uppoako. Toi on varmaan 200 asteinen nyt toi olkaakseli. Mä kattelin, että se oli kasvanut 10. Katsotaan meneekö se sinne. Yes! Like a glove. Vielä on pieni opportuni. Se Askolan evakuoinnissa niin piti ottaa tää raidetangon pää pois ja se vähän junttas vastaan, niin mä mätin tän lekalla ihan kasaan. Tai vasaralla. Niin en mä halunnut uuttakaan siihen ostaa, niin korjataan tää vanha ja laitetaan se paikalle. Joutuu vähän rälläkkää näyttää sille. Hyvä siitä tulloo varmaan taas. Ohoi. Ja olisi taas valmiina koitoksia. Katsotaan mitä hajoaa sit seuraavalla reissulla. Tämäkin reissu kohtuu kallis. Onneksi Hyvinkään konetalosta on suuri apu. Ja ei se Annankin mönkiä. Sehän on muuten, niin kuin huomatte, se on kadonnut täältä. Mut se on tuolla
Tuolla Anna virittelee jotain sen kanssa. Ja toimii tosi smoothi. Samperi nyt kelpaa. No, Toimii. Pelkkä puhdistus riitti tässä kohtaa. joo, vaikka se pahalta näyttikin. Niin. Se oli kyllä aika raaka. Ei. Ei kannata viikoksi jättää vellejä tonne variaattoriin. Mut tästä syystä ultraäänipesuri on tosi hyvä. Sillä sai niinku uudennäköisiä variaattoriromuista. Mutta me oikeastaan lähdetään varmaan huomenna Haminaa testailemaan. Lasse muuttui Haminaksi. Niin mennään sinne Moran kotiradalle vetämään ja katsotaan mitä rikotaan sitten. Ei rikota mitään. Eipä. Mutta ees kertaa. Yes,